silloin, niin kuin mitä mä ajattelen sieltä, niin mä näen jotain just kivitiet, hevosvankkurit ja se muistaa sen, että sen äiti on tullut niin hirveässä paniikissa ja siis mulla on nyt kylmä väreet, koska mä voin kuvitella sen, että kun se on riuhtassut sen tytön takin hihasta, saanut vedettyä maahan, silloin takin hiha revennyt sillä tytöllä, siis että se ei kuole, niin äiti on pistänyt sen maihin, että nyt niin kuin tajua, että äkkiä pois tai lähtee henki. Mun isältä kuului, että sit niiden perhe niin oli siis osakeyhtiöt, jotka antoi, niin kuin, että nämä Karjalan siirtolaiset, niin ne saa ensimmäisenä ostaa asunnon, että niillä on niin kuin ensimmäinen tämmöinen asunnon osto-oikeus. Ja sitten niistä kerrostaloyhtiöistä, niin niistä tulikin uusi tämmöinen niin kuin oma yhteisö, mikä on ollut aikaisemmin vaan siellä, niin kuin siellä kotona. Varmaan on enemmän tai vähemmän pakko olla ollut sellaista niin kuin toivoaikaa, että lähdetty ylöspäin yhdessä just.